No, terve, terve. Tässä ollaan nyt Erkki Ainistelijan keittiössä, paremmin ollaan kyllä pesuhuoneessa. Taas tuli tuota lumen perkelettä ja tuo akka on lähdössä taas hiihtämään ja kyllä vituttaa välillä, kun pitää ruveta suksia voitelemaan. Onneksi ei toissa talvena ollut lunta ollenkaan ja säästyn siltä. Ei se muuta, kyllähän minä voijella ossosin nämä sukset aina, mutta kun perkele se valittaa joka kerta. Milloin ne ei luista, milloin ne ei piää ja milloin ne on liian liukkaat. Minä olen sanonut sille akalle, että me voijekurssille jollekin, kun ne pitää nykyään voijekurssia. Siellä on kaikenlaisia näitä, jotka mukaan hiihtoliitollekin ja hiihtäjille voitellut ja onnistuu. Vaan minä perkele luulen, että minun akan suksia ne ei saa pelloamaan milloinkaan. Nämähän on Jari Isometän entiset tallisukset, jotka kerran sain silloin, kun olin suksihommassa. Ja ei keleppoon nämäkään, ei kun vikuropi vain. Minä kyllä kohta ihmettelen, että mitä tämä hyvejää tämä homma. Heittäs pois koko hiiho. Me menisi helpommille lavulle. Aina mennään vain sinne Hervana, sinne Suolijärven lenkille. Siellä on mäkiä ja kaikkea. Menisi siihen Ahvenisjärven jäälle ja siinä se voisi onnistua. Ja sitten on mennyt liian monimutkaiseksi tuo voitelu näinä päivinä, kun siellä on kaikenlaista fluorivoidetta ja on puolifluoria ja matalafluoria ja siihen pitää olla harjoja. On hevosen jouhiharjoja ja vaikka minkä karvan harjoja. On mediumia, harttia ja softia ja sikliä ja on synteettistä korkkia ja tavallista korkkia ja on pikaluistoa ja on lämmitettävää luistoa ja kaikki. Niin ihan sekaisin mennyt tavallinen kuluttaja siinä. Ennen minä niitä voitelin, vaan minua on vituttanut tuo akan kanssa tuo tyhertäminen, kun se on aina sitä, että ei toimi sukset. Nyt ne ei pelannut. Yhdesti voiteli hyvästi ja silloin ei puhunut mitään. Kai ne silloin toimi hyvästi. Ja ennen pärjättiin Suolahen suksitervalla ja havin kynttilöillä. Ja ihan onnistui. Ja sitten tullut tosiaan tämä hirveä voiden määrä. Ja minä oon palannut takaisin perkeleen nyt näihin vanhoihin konsteihin. Porkkanataa pioksi vain. Ja sitten kynttilätää luistoksi. Ja harjalla käypi ihan tavallinen harja. Niitä ei tarvitse niitä hevosen jouhiharjoja olemassakaan. Ja kohan jollain suonella silittää ja pikaluistoa päälle. Ja silitysrauta, sitä minä en maha tarvita, vaan se on tuossa. Ja tämä on tässä vain nuuskaruisku mulla, että jos oikein ruppee vituttamaan, niin paan mälli huulle, niin kuin ne käyttää nuo hiihtäjät, ainakin ennen käyttivät. Ja tuolla sopi kunnon tömpsyt. Ja tässä on nämä sukset nyt. Ja tämä voitelu on niin monimutkaista kuin tää luulisi. Pikaluisto vain tuohon. Noin. Suhinata. Pikkusen voidaan tuota kynttilöä vielä laittaa siihen päälle. Niin minä luulen, että akka on tyytyväinen, että olipa hyvä luisto aina. Ja ennen käytettiin vain, oli Reksi yksi sininen purkki tai Mäntyrannan purkki ja se Vauhin Arto Tollosan porkkana oli yleisin. Ja sitä minä paan ja siihen minä luotan, se toimii 1–6 pioksi. Pannaan perkele, ettei sen tarvitse aina kitistä tuosta hommasta. Joo, nyt tuli hyvä. Siihen ei tarvitse korkkia eikä noita kuin kämmenellä suphautta. Ja pannaan mieliksi se harjaus vielä sille, että saapi sanoa, että on harjattu ja tämä on nyt kyllä tehty viimeisen mallin mukaan. Vielä on, siellä on vielä voiteita tuolla hyvää. Nyt tuli oikein ilmavan tuntoinen ja suksi on helvetin hyvä. Siinä on painepiikit kohdallaan. On se ihme, että se ei ole näillä päässyt mihinkään. Hei, mutta perkele. Nämähän on luistelusukset. Voi saatana, ja minä olen näillä sitä akkoa perkele hiihottanut. Ei tule helvettiäkään tästä hommasta kyllä. Nyt pitää lähteä ehtimään uusia suksia. Vaan kummeni hyvät kuulijat ja katselijat, tästä tuli periaatteessa selville, mitä tarvittaa nykyään suksen voitelussa, että se onnistuu. Ei pidä tehdä liian monimutkaista. Porkkana vauhtipioksia, kynttilä siihen, luistoksia, harjaukset ja nuoja. Tuon silitysrauvan vuopi unneltua pois kokonaan. Tervepä terve, tämäkin tällä kertaa suksihuollosta.